Tässä on yksi huone näköjään ilman tupatarkastusta vaille. Alkaa olla aika hiljaisia äijä näköjään. Rikola! Paljon on niinku. Mikkokin on saatu hiljaiseksi. Kapteenin valinnan jälkeen alkaa olla niinku vähän heikkoa hetkeä. Ei tullut varakapteeniksi. Et mennyt varakapteeniksi? Ei, mä oisin halunnut. Täs kyttää. No mikä se on ollut leirin fiilis? Rankka leiri. Liikaa treeniä. Skytta on kiva. Skytta on hyvä jätkä. Skytta on hyvä. Sälli on tosi nälkäinen, mutta ei pysty valmentaa enää. No niin, pari valjakko on kasassa. Kyltti toi meidät Eerikkilään ja täältä löytyy erään uusi vanha valmennuskaksikko. Mitkä se on uudet teesit? Kyllä, jatketaan samalla linjalla. Ehkä lähdetään kasvattamaan kavereita toiseen mestaruuteen ja katsotaan, mitkä rohkeet riittää. Miten leiri on mennyt? Leiri on mennyt hyvin. Me ollaan treenattu itse asiassa aika kovaa ja nyt leiri päätetään tänään posuotteluun ja siitä yritetään tuoda niitä, mitä on harjoiteltu, vähän taktiikkaa ja avausjuttuja, niin yritetään tuoda tähän peliin myös mukaan. Minkälainen merkitys ottelulla on? Aika sanotaan, että merkityksetön ottelu, mutta kuitenkin se, että Turusta poikia ehkä kalvaisi tasapeli. Kyllä tietysti voittoa lähdetään hakemaan, mutta pääsääntönä on se, että saadaan niitä toimivia avauksia ja kentällisiä lyötyä sisään. Kapteenin viitta on nyt otettu tai annettu pois. Mistäs moinen? Se on itse asiassa, kun päätettiin valmentajien kanssa, että annetaan niin kuin välillä jonkun muunkin olla kapteenina. Nyt sitten päätettiin, että Samppa on sitten kapteeni. Samppa on ihan oikea valinta siihen. Mites leiri, minkälaiset leirifiilikset on ollut? Ollut hyvä kyllä. Sää ei ole ollut mitenkään erityisen lämmin, mutta se ei ole haitannut, kun ollaan oltu salissa. Että paljon ollaan saatu vuoroja. Minkälaisella fiiliksellä Fosua kaatamaan? Hyvällä ja tietenkin nälkäisellä, kun tuli se mestareiden kapista vähän kalavelkoja.